Tammi! Tammi! Sinne meni Juhani Tammi Tamminen Tammerin sisälle. Eipä tiennyt Juhani, miten osuvan paikkaan sattui päätymään. Sami! Soittaa. Moro! Taneli! Oikealle! Tää on rauhoittunut. Hyvää iltaa. Tiedätkö sen, että kun on tää, että vallatkaa pieni keskisuuri puolue, niin nyt mä ehdottaisin, että vallatkaa keskisuuri pubi. Tyhjentäkää se alkoholista. Se on ihan totta, joo. Jos tuonne Tammeriin ei nyt sit mennäkään. Mutta tiedätkö, kuka meni tuonne Tammeriin? Kerro. Ei se tajunnut ollenkaan tätä kulkueen ideaa selvästikään. Mä tiedän, näkisi tuttuja naamoja siinä, mutta Juhani Tammi Tamminen käveli tuosta ohi. Mä sain Voi hyvän veli. pätkän kuvaa siitä. Se on Aika täällä... ikävää. Siis jos on kiakkojuhlat menossa täällä, Joo. niin kaveri feidaa Joo. ne. Mä en pidä tota hyvänä niin kuin, en niin kuin Suomi Sillä oli muuten kiekkoilla. lätkätakki vielä päällä kaiken No lisäksi. niin, voi Mutta mä veli. luulen, että se ei tullut tuolta kulkueen alkupäästä. Se oli ehkä jättänyt autonsa tuohon Just parkkiin. joo. No, katsellaan nyt sitten. Taas Mato jatkaa matkaansa.